Tervetuloa seuraamaan Slice-kiertueen Tallinn osakilpailua. Pelataan skinny-matsia. Jokainen väylä on 50 arvoinen. Front ninella ei saatu hirveästi ratkaisuja. Tarkoittaa sitä, että back nine aloitetaan 250 euron arvoisella väylällä. Väylällä numero 10. Oskari Wikström, ole hyvä. Aika hyvä. Vittas liikaa. Mene läpi. Ei vaan osu mihinkään. Meni muuten aika pitkälle sinne. Siellä on aukko. Aika tulien drive. Sittenkin lähden ehkä rystyä. Lähittäkin hakea samaa. Mitä? Lähittäkin hakea ihan aggressiivisen. Joo, vähän lipsa. Mäkin vois hakea vähän aggressiivisesti. Se on ihan hyvä, mutta... Niin kun mäkin yritin sittenkin. Oi joo. Jorge vaan lipsa. Tuu takas jo. No niin, sit pääsee. Oi. Se pose, se oli D ekakko. Se oli D. Yhtäkkiä Severi ei heittänytkään semmoista suhunut. Isot kiitokset Kotipizzalle, joka mahdollistaa tämän kiertueen. Mä oon nyt jakanut täällä näille pelaajille pitkin rundia pizzalahjakortteja. Mut mä en keksi kaikkia hyviä haasteita. Laittakaa kommentteihin hyviä pizzahaasteita tai pizzapalkintoja, mitä voidaan jatkossa jakaa näille pelaajille. Ja kaikkia muitakin ylimääräisiä haasteita, mitä voidaan näille syöttää, niin saadaan vähän jännempiä matseja. Nätti heit. Janne korille ja huhu! Hieno. Hyvä samppa. Upea kaari. Pus. Tökkäs jokin kive. No heitin vaan lähelle, en mä yrittänyt. Ei vaan yritin mä vähän. Ei saakeli nyt! Hei, aika hyvä kampeus sieltä. Vieläkään ei ole saatu rahoja jakoon. Tarkoittaa sitä, että väylällä 11 pelataan jo 300 eurosta. Samuel Hänninen, ole hyvä. Ei toi huono näköinen ole. Vähän matala. Jaksaa se. Jaa. Olis kiva tietää. Ei tarvitse tietää. No. Äläkä mene lähelle nyt sitä. Kato vaan kaukaa. On se Ines. Ines. Joo. Se sun. Niin onkin joo, sen näkyy tästäkin. Et vaan juksa. Ei, en paljon. Olipa hyvä. Eikö toi mennä taskuun? Ei toi autissa ole. No ei mutta. No ei huono. Toi ei toi nyt ihan huono ollut. No mä yritin korin vasemmalle puolelle, se on siinä mielessä. Se on vähän semmonen pettymys. Ei kannattis sanoa. Joo, se on aika uusi pelonikin. On aika kova heitto. Mut no. On se putin. Ai. Eikä muista löysäilyä. Täykkä. Tuolla oikea puolella on vaan parempi landing zone. Mun tarvii skippeä. Kyllä se on suoraan bunkkerista. Ai niin on. Menkäs. Tässä ei voi nyt muuta kuin siirtää vaan eteenpäin. Ne siirtää kello liitu. Niin. Hoijaa! Onneks! Kömeri ehkä olis kovaa tossa ollut. Joo. Ei tarvi osaa draivaa, kun voi pistää vaan pönttä. Pidättäkää hengitystä hetki, katon. Tää tulee olemaan mahtava. Noin. No en mä edes käy puttaa. Miks mä kävisin edes tekemässä mitään, kun äijät vaan lyynyttä? Ei tullut ratkaisuja vieläkään. Noin. Jännitys tiivistyy. Tuolla ei ollut väli. Oli äskeiselläkin pisti ohi tuossa bullsa. Miehet se kun puttailee pönttöön kaikki pitkäkin sisään, tarkoittaa sitä, että väylälle 12 panokset on koventunut niinkin paljon kuin 350 euroa. Ja mä jään tähän 40 bonuksen sille, joka heittää kämmen puolelta rinkiin.
40 saat. No, se on 50 tai vedä itteni alas. 50, ole hyvä. Vedä itteni alasti sitä muuten. 50 kämmen puolelta. Voi heittää myöskin rolleri. No, toi on hyvä. Nyt se ottaa liidat. Ei ole tarpeeksi. No on se hyvä. Joo. Noi, kunnon tykäri. Nyt on Kenia. Wow. True to Kenia. Tämä oli aika mahtava. Nokkobanneri. Niin. Tämä on kyllä ollut nyt aika klutsi, että nyt saattaa mennä jakoon. Mene siitä. Toi on aika hyvä. Nyt on hyvä. Missä se on? Eikö se mennyt vähän liikaakin vasemmalle? Melkein. Se on niinku heittämässä se, mitä mä yritin, mutta mä en yrittänyt sitä just taas. Toi saattaa olla kiva. Toi on kyllä liikaa vasemmalle. No, we'll see. Tää tuuli on niinku eka kertaa tämmönen, että tää heittää sen jälkeen kunnolta tänne taaksepäin. Joo. Kun tässä on, jos tuulee vähänkin täältä, niin sit se painaa sitten niinku eteenpäin. Niin, se painaa sen tonne tiille, seuraavalle tiille, niin. Mä muistan viime vuonna, kun tää oli siellä ihan kulmassa, niin sit tuuli niinku tuolta, kun tuolta ei niinku ikin tuule yleensä. Ei niin. Niin ei. Sit tuuli kaikki päivät tuolta. Joo, se on silleen, että ei tonne päässä niinku millään. Ei tähän tuli varmaan. Sitten tämmöisellä tulee toiseen, no heittää tuonne hysse. Niin, päästet irti. No ei ehkä vähän pitää heittää. No joo, mutta ei tohon, en mä käynyt heittää niinku kovaa. Oi, kato, se oli semmonen. Tapkot. Nyt on osku 300 putti. Nyt on chance. On se 350 euroa arvoinen putti. Hyvä safety. Kää laittaa. Mä voin sen baarillakin ottaa. Miten toi ees tuli? Tää oikeesti tuntuu pahalta. Ei jumala! Kuin lähellä tossa taas oli niinku pari puttia. Mihin toi niinku osuu tossa? Tohon. Mä otin baarilla vielä rahat tossa. Nyt alat kyllä mulle jo. Väylä 12 osoitti jälleen puttipelin merkityksen. Oskari Wikström voitti 350 euroa pelaamalla siitä par tuloksen. Onneksi olkoon. Ei, hienosti pelattu. Ei siinä, hei. Väylä 13. 50. Severi Saviniemi. Valkit tsekka. Joo, ei kiire. Joo, nyt oli mahtava. Kenias taas. Toi tuuli on aika huono, mut oli heittokin. Siinä voi parikymppi saadaan, mitä se oli? Onko toi niinku autis? Aika rajoilla. Heitin aika huonoa, missä tuolla. Oho! Ja kulmaa näköjään. Otsaanko pelis? Joo. Hyvä haku. Kokeillaan sellainen lisotteputti tästä. Ei paha. Mä oon sitä mieltä osku, että se oli ihan hyvä, että sait sen tolleen. Jos on inottava, että sä niinku oikeesti voittanut, niin se ei kiano tällä välillä. Niin. Olisiko leijappi? Niin, mä olen leijappi. Ei, pääsi jolle talle taas. Vähän jäi vielä. Miten toi tuli tuolla tulos taas? Joo, eli gapista rinkiin. Pizzalahjakortti. Hyvä. Ja Oskari saa jatkaa. Mikä haaste mulle sitten?
Heitä sinä vaan omilla vahvuuksillasi. Hymyile vaan. Ei me käpi. Ei me käpi. Välistä ei rinki. Ei me, joo. Ei me, on pelissä. On ei toi, ole kyllä pelissä. Onko toi OP? Niin jo siis. On sale. No ei mennyt väli. Eikä rinki. Nyt saattaa olla ihan hyvä. Ei oo hyvä. Ei oo hyvä. Ei feida. Meliks se välistä? No joo. Ei. Meni välistä. On se osaa, eikö se joku 15? Kyllä se on varmaan jossain aika lähellä kuitenkin rinki. No joo. Tätä välistä rinki. Come on. Mitä se jotain omia haasteet pyytelee? Ei me rinki vaan. Ei niin. Ei, saattaa mennä out. Mut jos OB, niin lähtee tätä rinki. Jos ei kukaan saa, niin CTP voittaa. Niin on hyvä, on hyvä. Aitos voinut ottaa haasteen, että kuka heittää tosta välistäkin. En mä tiedä. No kyllä saat sen pizzan. Yes! Puhu itelle. Puhu itelle lahjakas. Sampa ei saanut sisään. Tarkoittaa sitä, että Severillä olisi nyt mahis avata rahatili tältä rundilta. Näin tapahtuu. Huhuu! Edetään väylälle 15, koska Severi äsken voitti 50. Tämän väylän arvo on 50 avausvuorossa. Samuel Hänninen, eikö niin? Kyllä, kyllä. Saanko meikä nyt 50 vai? Vissiin. Kyllä. Kyllä, se niin kuin rikastuu. Eikö niin, se oli eka? Mulla on 70. Niin. Turusta sen kanssa 70. Hyvin menee. Samasta. Ei. No. Aika hyvä. Vähän löysä taas, mutta ihan, no, vähän jäi lyhyeksi. Uhu. Ei ole joku ysi paha. No, ei haittaa. Kyllä menee. Hyvä. Ei jos kuule helpovutti. Forel pönttö. Forel pönttö, sä oot 20. Let's go. Menee yli budjetin kanssa. Kyllä mulla riittää. Aika hyvän korkunen, mutta ihan kiusa ohi. Se oli aika ahnas yritys. Miten putata sisään oikein? Ei yeah. Hyvä putti. Hyvä asia, että mulla ei ollut mitään varmuutta, että mä soin sitä. Itse oli semivarma, että hylke. Seuraava väylä on satasen arvoinen, koska tällä väylällä ei tullut eroja. 100 euroa. Diksissä rahaksi. Kyllä, 100 euroa, aivan niin kuin sieltä Severi hienosti oli laskenut. Janne Hirsimäki saa avata tämän talin kauneimman väylän. Miks tää on ollut ennen closest to pin? Eiku tii? Tää on ollut closest to tii aika pitkään, mutta nyt on kaikki puut kaatunut. Niin. Nyt saa tehdä oikeesti hieno heito, että päätyy lähelle tiiä. Niin. Erikoisen heito. Tämä on vähän liian suora putteri, yritetään vähän kikkaa. Nice. Äijällä toi suora kyllä aika tiki. Kyllä, nätti. Puun kautta, noin! Väylä. Käänny. Puun kautta, hahahaa. Kun se kovasti, se olis kyllä kääntynyt. Ei kovin flipperi kaveri. Mikä se oli? MD4. Ai sieltä tultiin tatsireitti. Tää on paikallisreitti.
Ai ai, kuoli. Ja kun tietää, niin tietää. Aika tatsi. On hyvä. Aika tatsi. Tuollahan on foreväylä tuo vasemmalla. On, on. Sitä ei vaan kukaan näe, en löytänyt eikä välitä siitä. Pikku väpäällä. Ja tässä on pakko avaa aika lähelle, että saa hyvät paikat. Severi voittaa. Mä koolaan. Severi voittaa, jos rupeaa tuolla. Ei, koska ei tarvii heittää sinne päinkään. Heitä tonne kameraa tonne. Nyt saadaan hieno close-up. No ei, laitetaan tonne. Oho, no sinne se meni. Mä otan ite vaan 70 lähen kävellä. Väylä 17, 150 arvonen ja laitetaan siihen päälle vielä 40 longest drive -palkinnoksi. Janne, sä voit heittää myöskin rolleria. Pitää olla pelissä? Pitää olla pelissä, totta kai. Se on Severin avaus. Oliko aika löysäily taas? Se ei lähtenyt. No, joo. Keskellä väylä. Joo. Ei ollut kyllä mikään kova heistä. Tähän mennessä. Joo. Heitätkö se distanssi PDL? Markku Nirkka. Tuliko se takas? Tuli. Meni niin autti. Menikö autti? Meni. Mennään nyt vähän. Kyllä se joraan mut voitti. Eiköhän mut voittanut. Oho, nyt lähti. Nyt kähti. Kanuuna. Meni läpi sentä. Ei laittamalla semmoinen syy. On hyvä. On vakaa. Pönttö! Hyvä haku. Ja se noin pitkäksi meni. Jäiköhän se ineen. Nähtiin. Lasku! Puuu! Pönttö. Onneks tippu. Onneks. Paljon saas menee pönttö? No, saat sä sen pizzaan. Noniin. Ei yhtään tuula ollenkaan. Tämä on no. Toi etkini pehmeästi, että olet vaan laskeutunut pään päälle ja jäädä siihen pyörimään. Ei tästä pönttöä. Onko se lahjakortti vai? Ei mennyt. Vitsi. Hyvä korkunen taas. Kyllä tuulee muuten. Mä oon aika tyytyväinen. Mutta tuulee. Jää. Tämä on kyllä vaarallinen. Sulla tulee vähän sellainen hyssäs vasempaan reunaan. Joo. Pitäis tönästä ne antsas tosta, mutta ei en tiedä. Viimeiselle väylälle 200 euro potti ja 20 closest to pin -bonus. Onko siinä loppubudjetti? Siinä on mun loppubudjetti. Saa vielä yhden pizza. Joo. Pizzakin siitä klosarista. Hyvä. Toi on aika hyvä. Onko toi niinku mainio? Oh. Se on mainio. Oi oi! Paitsi... Masa mainio. Ei oo autis kyllä, mutta... Ei se autis oo. Mä luulin, että se olisi niinku ihan millissä tuo ihmiskippi. Jaksaako tommonen? Ei. Aika hyvä skippi. Mutta ei kyllä silti toivoakaan. Kovaa maa jokin. Eiks nyt ole aika testo? Toi pöntäs. Ei nouse kyllä. Noin se Oi. Se on hyvän näköinen. Oh. Ottaako se eteenpäin vielä ryystää? Ja otakko toi Severi pistää kaikkea. Saatko ryystää? Komeita heittoja nähtiin kyllä. Loppuun asti. Tästä tulee vielä jännä. Tässä on nähty aikamoisia puttiralleja kuitenkin jo, että mitään ei ole vielä ratkaistu. Aika solid pelimies. Mille väylälle mennään?
Mä en tiedä sääntöjä. Mitä se? Koira. Se. Ensimmäinen ja viimeinen bonus väylä. 200 euroa jaossa. Koittakaa nyt saada eroja aikaiseksi. Hyvä. Paras yritys, paras yritys. Jaanilla on meno. Mulla olisi nyt vähän menoa. Ei jäänyt paljon. Ei jestas mikä heitti. Se oli hyvä. Ai et. Nyt on täykkä. No joo, ei puuhu osu. Ei oo. No niin, nyt. Viitasaari. Ja 6-2. Se on aika hyvä näköinen heitti. Harmi, että osuu puuhun tuohon koivuun. Noin. Noin. Taka OB kulma. Se on jännä, kun katsoo Oskarin heittoa, niin sen kuulee, kuinka kovaa se lähtee. Sitten kuuluu semmoinen pieni naps ja sen jälkeen alkaa ilma repeytyä. Se on tosi hauska kuulla. Se on melkein kuin lentokone, joka menee. Meneekö? Ei. No pistä pönttöön. Laitoin tohon. Huh, onneks meni välistä. Samppaa! Ei toi hirveesti kyllä lämmitä, kun... Aata nyt. Nyt on paine. Pitosaari! Nyt ottaa. On se kova. On se. Rahamies, rahamies. Oliks 6-20? Joo. Oskari Wikström putsas pöydän. Yhteensä 620 euroa plus kotipizza lahjakortti. Hienosta avauksesta kakkosväylällä. Tää oli huikea rundi. Uskomattomia pelaajia. Jaettiin paljon pizzaa, paljon rahaa. Seteleitä laitettiin haisemaan hyvän asian puolesta. Nuorille urheilijoille ravintoa ja rahaa. Slice-kiertueen ensimmäinen osakilpailu on nyt pelattu upeassa aurinkoisessa talissa. Kiitoksia kotipizzalle palkinnoista. Pizzaa jaettiin, rahaa jaettiin. Kaikki sai rahaa. Voisiko kaikki sanoa nyt omat summansa? Janne. En ollut viimeinen, joten 102 pizzalahjakortti. Kova, Severi. Mulla oli 90 ja yksi lahjakortti. Hyvä. Samuel vielä. Ennen 190 Oskar. Ja yksi pizzalahjakortti muistaakseni. Ja paljon sieltä nyt tuli, Oskari? Mulla taisi olla 6-20. Sehän oli ryöstäneen se ensimmäinen. Ensimmäinen, mutta ja oliko kaksi vihellä pizzalahjakorttia vai yksi? Kyllä pärjää. Kyllä pärjää. Hetken aikaa. Samuhan saa se. Sano itse, mä olin tonni. Kiitos kun tsiikasit tämän video. Katso kaikki jatkossakin. Slice-kiertoja jatkuu koko kesän ajan. Tykkää, jaa, tilaa kanava, suosittele kavereille. Käy syömässä kotipizzaa. Nähdään seuraavissa kisoissa. Morjens. Muistakaa taukoliikunta.